Kiertämään 400 metrin mattoon. Mette Paasaan. Tietysti. Tämä on aina Suomen kärki. Veikko vähän pienitä markkoita sitten kärkeä. Kovaa tullaan. Tuonne noin puoliväliin. Mette Paasaan. Yksin taittaa mattoon, kun kohtaa se 100 metriä jäljellä. Mette Paas partaa etusuoralle. Hienosti se tulee loppuun asti, mennään kyllä kovaa. Sinne noin 54-45 vietä, niin on vaikea saada.